Panostan siihen, että... Ne on kyllä. Niillä on makuasiat kunnossa. On tuolla Kivikylän nakit muun muassa, niin ihan aivan ylivoimaisia nakkeja. Ei muita tulisi kellekään ostaa. No niin, YouTube. Saas nähdä. Tee ihmeessä video. Ihan kevyin remontti ja Eilen kun tulit. pikkusen kalliimpi, niin 13. Mä olin 13. Te olitte jo aikaisemmin. Millä se 13 No joo. Ei kerrostalomääriä rakenneta ilman virolaisia, koska eihän sillä ole kuin suomalaiset työjohtajat ja kaikkia muotintekijät ja elementtiasenteet ihan virolaisia ja Puolasta. Sehän oikein varmaan vaikuttaa paljon näin muovilla pitää. Vähän pienempiä semmosia kahat. Eikö sinulla ollut joku pieni? Joo, mutta siitähän tuli huomautus. Siitähän neuvoteltiin, oli paikalla kyllä. Laitonhan toi. Se oli vaan laminoinut. Tää on ihan oikee tää. Niin, mutta onko koko oikea? No, tää on näitä, kun jossain on, mä oon lukenut, että on mahdollisesti niitä Ei niitä ole. pieniä. En tiedä. Ei ole olemassa. Jos on jo hokipeli tommoinen. Niin. On se ihan niinku rässätty. Ihan. Niinhän se on kyllä. Kun se selvisi, että se vuosma oli sellainen, että siihen saa sen alkuperäisen. Tää on hallita sitä vauhdilla. Joo. Maailma muuttuu. Mulla on ollut. Mikä? 500 AE Husqvarna. Se oli Niin, vinhan jälkeen ainut verovapaa moottoripyörä Suomessa. Niin. Täällä on miehet vihasimmillaan, kun syömiset meneillään. Voiton puolella pääsee kohta syömään. Eikö sulla on kuppi tyhjä jo? Se oli lihasoppaa ja maikkaa se puolta. Toi väkisen. Alkukeitto. Joo. Niin, kato keitto ja sitten on pääruoka ja Voi vitsi. jälkiruoksi sitten on vaispieri. Silleen vähän on. Sopat on keitetty. Oi. Hirvisopat on syöty. Oi. Pilkili tää on. Velipoka oli 60-luvun alussa metsätöissä tuolla Ruotsissa ja se kaveri ei sitten halunnut yhtään opetella ruotsia eikä osannut tenkään mennessäkään. Ei työsopimusta kirjoittaneet, niin se oli sitä paperia se työjohtaja työntänyt, että nam oli tämä nimipanna. Joo, niinhän tuo on nälkä, lähetäpä syömään. Vittu malja. Jotkut saa olla jossain syöllä. Vittu mä tunnin mun varpaita. Vittu mun varpaita. Moris. Kuvataan taas videota. Se kuvaa. Sitten mä hieroin sen varpaita, että mä hieroin lapsille. Mä katsoin mun varpaita. Eli ei ole ove kiinni ollenkaan. Mäkään tiedä oikein. Eipä kukaan kiinni. Tai se muuten uudella meillä sille jo. Tai se uudella meillä sama tyylillä. Täällä on soppajono. Kyllä. No helkka. Menunakkia Kespro-tukusta. Halvinta paskaa. Halvinta sontaa laitettiin. Että... Ja hyvin kelpaa meille kaikille. Paljon on päiväisiä kävijöitäkin.
Siihen voi laittaa tämmösen suojan siihen lautaan. No laita vähän siihen. Kun pikkusen matkaa, niin piippa-auto tulee ja pilli suuhun, että kun jätkä lähti pahdista ja kävelee tuonne ja lähtee. Ja. Otti suolaa. Joo, suolaa, mutta se nyt kerkiää, ei se siellä vielä. Ei oo. Hyvältä näyttää. Eikö näytä? Onko se moottoriperä? Se on motoristia. Otatko? No eihän se oikein vastenmielistä tämäkään. Oltiin kato Kontiossa sen kanssa tänä kesänä ja sitten käytiin Norkkatessa. On paljon ajanut sen kanssa. Nyt on suhde muuttunut. Miesten suuntaan. Lapannut. Aapa on. Ei jäänyt, ettei ole Käynyt sen kuumempaa sinä kun tää römmyinen. Joo. Plus ne olot siihen päälle. Niin hirveen kiinnostaa. Kiva kuulla. Kyllä se on joo. Housut tulessa, mies. Hei, sammuttakaa äkkiä. Nopeaa toimintaa. Pomppaako siitä kirves? Melkein. Morjes. Onko? Nyt ei puhuta mitään. Ei. Tämä vintilläkin vielä. Tämä on ihan hiljaa tämä. Mistähän on tullut tollaset tölkkiä? Naapuripojas paikkoja tänne. Se on tuolla se metsänpeikko tuolla alla, siellä on ne korvut, niin se on varmaan. Kertapalkinto. Moneniskos kerta on niinku jaossa? Ensimmäinen. Sai lisää pätkiä. Lisää pätkiä. Täällähän oikein niinku kuuluukin. Kosani valot. Kyllä. Siinä on tuossa lämpöä. Tyylikästä. Erittäin tyylikästä. Rimpan päälle. On syntynyt tyylikkäästi. Passa se osaatte käyttää. Osaa kolme. Katuvalon käyttö on nykypäivänä niin helvetin vaikea. Rauhoitu poika. Maastopalo ennemmin vittu kun saadaan yksi. Nykyään niin vaikea. Otetaanko täällä nykyään tuota lyhyen? Joo, se on niin ohjelma kolmerona. Helpommin löytää täältä makailee. No sittenhän se rupesi matkalla joutumaan. Joko sä rupeat tavaran pakkaukseen? Eikö sä rupeat nauttimaan? Rupean nauttimaan, niin. Tai ainakin yritän. No joo.
vuoti tuo niin, säätösysteemi tuolla ennemmin, että niin, kyllä se on siellä jotain vielä osoittaneet, mutta katsotaan. Joo. Tää on muuten hyvä just, että joku semmonen paikka, missä se voi olemaan ihan niinku... Joo. Sen pitää prosessoida. Sä oot taas aivan väärän aikaan. Kohta tulee pimeä. Ei me olla vielä nukkumassa. Ei mä sytytetty. Kuinka kauan sä jaksat valvoa? Tää on nyt se maailmankaikkeuden suurin, jykevin tää palomuuri. Tehdään meidän kanssa nyt joku diili, kato, että on joku deadline. Tehdään semmoinen diili, että 8 palaa. No niin. Onks noppulot sekaisin? Ei kun kamera oli väärinpäin. Joo niin. Ne sitten vaan. Ei mä nähnyt kuin mustaa. Tätä mä niinku tarkoitin. Silloin ääni muuttuu kellos ja... Tässä on niinku hyytyy juoni. Joo. Eilen illalla syttyi ja kestänyt hyvin. Koko yö on palannut. Kyllä siellä liekkiä on. Kotiin lähdön aika. Oho. Se oli paljon pienempi tullessa. Katsotaan nyt miten pienetään saa. Kotiin lähdön aika. Täällä on leirien purut meneillään. Läksiäiskuvia vielä. Yleensä kuvat on muista tunnelmista kuin kotiin lähdöstä. Tuli jo sammu. Mitähän täällä on muuten lämpö? On täällä yli 5. Oli aamulla muistaakseni, tai ei kun 8 vai 9 oli.